huomenta, rakkaat katsojat. Hyvä. Hyvää vuoden viimeistä päivää. Vuoden 21 joo. Ei vähän siinä mitään 7 astetta pakkasta tuulla. Hiukassa jälleen. Joo. Semmonen tuossa tuli vasta, että tosi hienoja ajatuksia, että kun että sä et pysty, sinä ja minä ei pystytä luomaan sen syvempää suhetta toisiin ihmisiin kuin mitä meillä on itseemme. Se on ihan totta kyllä varmasti. Jos se on kovin pintapuolinen se suhe itteensä, niin se vääjäämättä jää kyllä toisinkin ihmisiin. Näin se vain on. Ja sitten se kauneus, mitä me nähdään toisessa ihmisessä, niin sekin on niinku reflektio itsestä. Niistä omista hyvistä puolista tai sille, mitä haluaisi olla. Samoin myös se, että jos sä näet siinä toisessa jotakin ärsyttävää ja inhottavaa, niin todennäköisesti se on jonkunnäköinen reflektio sitä omasta huonosta puolista tai mitä ei haluaisi kyllä enää olla tai jotakin. Näin se on. Olemme kaikki loppujen lopuksi yhtä silleen niinku. Ja sitten sekin, että kun sä tajuat ne omat myrkösi, ne hyvät puolet on mukava nähdä ihmisissä. Ja että voi, onpas kiva ihminen. Tuon kanssa kyllä tulee toimeen, mutta ne huonot puolet heti tuomittaan, torjutaan, koska sitä ei haluta sitä. Mutta sitten kun on itse käsitellyt niitä asioita ehkä, niin parempi hyväksyä se toistenkin. Olla armollinen. Anteeksi, antamus se on. Se homman juju. Mennäänkö tapimmeeksi? Nyt ei ole se ohtolamppu käveli jäkkä tuolla toisella rannalla. Ei. Mutta joo, tämmöistä tää on. Tää ihmisten elämä. Sitä niinku hyvä pysähtyä niinku kuuntelemaan itse omia ajatuksia. No ei mennä tänne pimmeissä. Ja tosiaan kun ne omat ajatukset ja se mieli, niin kun minä aina jauhannut, niin sitä voi ruveta kuuntelemaan niin kuin. Tuossa just eilen luin yhtä kirjaa, että miten se meni? Niin. Että minä en jaksa. Niin se oli heikko hetki ja että minä en jaksa enää elää itteni kanssa. Että sitten oli tullut semmoinen aha-elämys, että hei, enkä minä olekaan yksi niin kuin henkilö tavallaan tai ajatus. Jos minä en jaksa elää jonkun kanssa, vaikka huonojen tapojen ja sen eläjän kanssa, se on hyvä oivallus. Niin, onko se sitten kuitenkin joku korkeampi minä, joka kuuntelee niitä ajatuksia. Tässä on se juju. En tiedä, saapiko ihmiset kiinni, mutta kuulostaa skitsofreeniseltä, mutta sitä se on kaikilla enemmän tai vähemmän. Näin se on. Miettikö tätä asiaa ja kuulostaa. Siellä se ego esimerkiksi, kun se kuiskii aina jotain, että ei. Niin jos etän sinä ole silloin se tavallaan. Tämä nyt menee vähän monimutkaiseksi, mutta jos joku sopi kiinni. Sä voit sanoa sille, että No. Että kyllä pystyn ja niin edelleen. Mutta nämä on näitä. Tämmöistä filosofointia tähän aamuun. Sitten mä taas vahvistin tätä omaakin ajatusmaailmaa. Kuunnelkaa sitä järjen ääntä. Se ei aina kovin järkevä välttämättä ole.
oikein hyvää uutta vuotta ja kiitos tästä vuodesta. Ja ensi vuodesta tulee aivan varmasti niin kuin aivan mahtavaa ja tapahtuu upeita asioita. Kaikki sujuu hienosti. Toki tässä kaikennäköistä on tässä maailmassa, mutta otetaan kaikki kiitollisuudella vastaan. Tapahtuu mitä hyvää. Joo. Mutta ei mitään, me jatkaa hölökkä. Tosiaan hyvää uutta vuotta. Olkaa ihmisiksi. Aloittakaa huomenna uusi vuosi virkeänä ja sellaisena hyvävointisena ja lenkille aamulla. Joo. Mutta ei tässä sen kummempi. Katsellaan ensi vuonna, jos elonpäiviä on suotu. Hei suli, hei. Ai niin, ja unohtui vielä yksi asia, mikä unohtui eilen. Rauhaa ja rakkautta ja siunausta ja kaikkea hyvää, iloa, valoa. Meinannut jää tosiaan yhdessä jää ja toisen kerran meinasin jää. En tiedä miksi. Mikään ei tapahdu sattumalla. Se on varmaan mielentilastakin kiinni. Tässä on vähän meinannut välillä olla känkkäränkkää ja väsymystä. No, semmoista se on. Mutta nyt on sanottu. Nyt sitä hyvää uutta vuotta. Näin se on. Ei sulle vei.